Riipisen kuivalihaa Kuusamosta. Riipisen.fi. Tarunhohtoinen Hyvät, pahat ja rumat -ohjelma houkutteli toistuvasti Keke Roosbergia vieraakseen kaukaa Monakosta. Pitkien neuvotteluiden jälkeen Keke lopulta suostui tulemaan. Ja sitten toimitus kysyi häneltä, että onko mitenkään mahdollista, että Monsieur voisi tulla turistiluokassa, kun tässä ollaan köyhä tuotantoyhtiö ja kaikkia. Keke sieltä bensapeili aurinkolasien takaa piti aika pitkän hiljaisuuden ja sen jälkeen kysyi järkyttyneenä, siis tarkoitatteko, että tulisin reittilennolla? Ja samassa reittikoneessa täällä 2/3 uggelit, Koskelo, Heikelä, moro. Odottamatta kettua tuolla taustalla. Aivan. Suomalaiset lietsovat kauhua rikosuutisia kuluttavassa väessä Hollannin suunnalla. Suomalainen iski jälleen. Yleisradio kertoo meille, mistä ihmeestä oikein on kysymys. Ja sitten, kuten ehkä jo huomasitte, meillä on uusi yhteistyökumppani. Se on Riipisen niminen brändi. Ehkä minun mielestäni parasta kuivalihaa, mitä maapäällään kantaa. Tullaan tutustumaan näihin tuotteisiin tässä yhteistyön aikana. Ja hei, hyviä uutisia. Tullaan arpomaan 10 pakettia näitä tuotteita teikäläisille. Kerrotaan siitä vähän myöhemmin tarkemmin. Ilman lisäaineita, ilman aromivahventeita, luomukamaa. Käytetty runsaasti lihaa siihen, että ollaan saatu hyvä lopputulos. Siis itse kuivaliha on lempiruokaani ihan virallisestikin todettuna, todella lämmöllä. Tervetuloa Riipisen joukkoomme. Ja nyt sitten, ennen kuin mennään mihinkään muuhun, niin mennään johonkin. Mennään Afrikkaan. Sähän tiedät, että safareilla on etiketti, pelisäännöt, joita osanottajien on syytä noudattaa. Ei kai se nyt ihan Wimbledon -etiketti ole, eli täysin valkoisissa ei vissiin tarvitse pyöriä, mutta... No villieläimet eivät käytä vaatteita, että siinä mielessä ei osunut nyt lähellekään. No mä luulin, että sä puhut näistä ihmisistä, jotka menevät safarille. Mä puhun eläimistä. Sä puhut eläimistä. Säännöstö menee jotakuinkin sillä tavalla, että ihmiset ajelevat autolla siellä villien eläinten keskellä, ja villit elävät näyttävät söpöiltä. Eikä tätä raja-aitaa ylitetä, joka esimerkiksi auton ikkunan muodossa esiintyy. Vanha hyvä uhkiskeinohan on laittaa käsi ulos autosta. Joo, se voi jäädä. Pikkasen härnätä. Viimeiseksi kerraksi. Tässä katsotaan pieni video, miltä näyttää, kun näitä sääntöjä ei noudateta. Siellä söpöt, leijonat, joo, hengailevat, tulevat noin lähelle autoakin. Ja sitten tapahtuu jotain hieman yllättävää. Kissapeto aikoo saada lounakseen. Kiitoksia. Eli leijona avaa hampaillaan auton oven ja tiettävästi koko perhe syötiin. He sanoivat vaan siinä mennessään, että en tiedäkään, että he osaavat tehdä noin. Joo, mutta en tiedä syötiinkö se, että tavallaan niin kuin, jotta tämä olisi hyvä tarina, niin kuin eheä draamankaari, niin tuo naaras leijona olisi voinut syödä kaikki. Autosta löytyy ainoastaan kännykkä, joka oli rekillä edelleen. Se siitä sitten elokuva. Niin. Siihen saakin jo Jurassic Park-mallisen rakkaustarinan ensin alle. Mutta mennään seuraavaksi taideaiheeseen, nimittäin Tanskan suunnalla kuohuttaa taideteos, joka poikkeaa totutusta. Tämä ei mun mielestä vedä vielä vertoja Ars 95-näyttelylle, jossa laitettiin tehosekottimeen kaikkia ihmisten eritteitä. Huom, kaikkia. Niin, joo. Ja sitten sen jälkeen jostain syystä se alkoi dunkkaamaan siellä Kiesman tiloissa. Ja se piti kuulemma vaihtaa sitten viikon välein, koska se... Okei, mutta ei mennä. Miksi mä vedin meidät tänne? En mä tiedä. Ole hyvä, kerro. Taiteilija Jens Haningilta tilattiin teos tanskalaiseen pienehköön museoon. Homma ei mennyt ihan putkeen siinä mielessä, että museo päätti haastaa taiteilijan oikeuteen ja voittikin itse asiassa tapauksen. Niin, jostain kumman syystä niin taiteilija oli päättänyt tuoda taideteoksestaan paikalle pelkät kehykset. Tai, jos ollaan ihan tarkkoja, niin toihan toki sisällönkin, mutta
se oli se sama kanvas, joka oli puuseväverstalta lähtenyt, eli aivan blanko. Se on tyhjä taulu ja ei huolta, siitä ei maksettu suurta summaa, vain keskimääräisen tanskalaisen vuosipalkka, yli 70 000 taalaa. Ja taiteilija ei hirveästi nähnyt vaivaa tähän työhön, ei itse asiassa lainkaan. Ja sinne se hetkeksi laitettiin museon seinälle, kunnes museo rupesi miettimään, että vedettiinköhän meitä höplästä. Edes omaa tägiään tuonne alakulmaan taiteilija näköjään on laittanut. Eli siinä, missä Salvador Dali aikanaan tehtaili nuorine opiskelijoineen sellaista taidetta, missä hän kävi vaan sainaamassa näiden nuorukaisten tekemät Dali-kopiot, niin tässä nyt ei tehty sitä. Eikö Dali monisti litografiaansa sillä tavalla, että kun hän oli sellainen tapa, että hän aamulla heräsi ja pukeutui Daliksi? Sitten hän meni vessaan ja kirjoitti aina muutaman rivin siitä, minkä näköistä kamaa pönttöön tippui kunakin aamuna. Ja sitten hän monisti muutaman litografian, niin oli sitten tienestit sitä kautta taattuja. Ja sitten, mä en muista missä Sevillan maastossa hän silloin Espanjassa, hänellä oli se tietty kämppä siellä, hänellä on näitä kausia, missä hän valeli itsensä hunajalla ja meni aurinkoon odottamaan kärpäsiä. Joo, hieno sitten viesti. Ne tulivat. Hän, Perpignanissa hän ainakin vaikutti, se on niin kuin Ranskan puolella, mutta se on katalaani alue, että hän kutsui sitä universumin keskipisteeksi. No niin, todennäköisesti siksi, että Salvador Dali asui siellä. Okei, no mutta se Dalista nyt on kyseessä toinen taiteilija, joka toden totta on toimittanut siis pelkästään valkoisen taulun. Nyt sitten ehkä teoksen nimi saattaa antaa vähän osviittaa siitä, että mistä tässä on kyse. Teoksen nimi on Take the Money and Run, ota rahat ja juokse, ja niin taiteilija todella teki. No onhan tämä nyt itsessään jo kannanotto. Eikö tämä nyt ole nimenomaan sitä, mitä taiteen pitää olla? Tässähän tulee mieleen elävästi Aake Kallialan ja Pirkka-Pekka Peteliuksen veto, kun heillä oli tämä kulttisarja Pultti Boys, johon sitten tilattiin vielä kerran kanavalta uusi tuotantokausi, niin nimi muuttui Manit Boysiksi. Se oli erittäin hyvä. Mä oon sitä mieltä, että hate the game, not the player. Mm? Tämä on aivan järjetöntä haastaa taiteilija tästä oikeuteen sen takia, että tämähän on käsitetaidetta, joka on ymmärrettävissä ainoastaan teoksen nimen ja teoksen kohtauspisteessä, varsinkin kun se kolmas kohtauspiste on se museo, joka on maksanut siitä. Ja jos me ajatellaan postmodernia taidetta, joka on pyrkinyt fragmentoimaan todellisuuden, atomisoimaan kaiken, ja tuottaa samalla sellaisen merkityskadon, niin tämähän on luonnollinen päätepiste koko sille prosessille, niin eihän siitä nyt voi suuttua. No ei. Näinhän se pitikin mennä. Mutta onko tässä nyt niin pikkumaista porukkaa täällä museon puikoissa, että täällä on hikennytty siitä, että se on asettunut museon pikkasen niin kuin nauraskelun kohteeksi? No saattaa olla. Eli tässä voi olla, että se on kyllä, ikävä se. Kyllä saanut somessa pientä vittuilua aikaiseksi. Museon kuraattori saattaa olla sen verran herkkänahkainen, että kun taiteilija vittuilee hänelle, niin se menee tunteisiin. Hän nyt sitten haastatti oikeuteen tämä Haning ja museo voitti sen. Ja hän joutuu maksamaan nyt sitten 70 000 taalaa takaisin ja vielä oikeudenkäyntikuluja 11 000. Taiteilijan urat tietenkin lähtee tästä raketin lailla nousuun, koska kaikki lehdet tästä kirjoittaa nyt sitten. Joo, okei. Okay. No mutta en mä tiedä. Mun mielestä tämähän on tällaista köyhän miehen bänksyä vähän tämä touhu, että tehdään joku tempaus. Siis kyllä mun täytyy sanoa, että se bänksyn silppuritaulu, Niin se oli niin kuin next level -kamaa, että ehkä siinä taiteilija oli miettinyt niin kuin alun perin, että olisiko hienoa viedä tyhjä taulu, mutta vielä makeampaa olisi se, että se taulu on tyhjä vasta sen jälkeen, kun avajaiset on lähtenyt käyntiin. No siinä oli ehkä sitten yksi koukku lisää, mutta tässä nyt populistisesti lausun vaan, että sitä saa mitä tilaa. Joo. Okei, onneksi olkoon Tanska. Siirrytäänkö sitten kohti Hollantia. No mennään vaan. Toista aihetta. Joo. Sä tiedät sen juttutyypin, mikä Suomen lehdistössä näkyy, missä siis kirjoitetaan, että espoolaismiehen huumekaupat menivät mönkään, puukotti uhreja kuudesti ja varasti merkkitakin. Joo. Ja sitten ihmetellään, että mikä ihme niihin espoolaisiin miehiin nyt on mennyt, että nehän on ihan seonnut jostain syystä, kun tällaisia otsikoita jonkin verran näkyy. Joo, toi oli mun kaveri, josta toi otsikko oli, mutta puhutaan jostain muusta. Joo, terveisiä vaan Jallelle. Jalle. Onko se Pekka vai Jukka? Jalle, my brother. Mutta hollantilaisilla on vähän samanlainen vitsi
Siis tässä nyt vitsaillaan sillä, että se toimii eufemismina, eli kiertoilmauksena tämä espoolaismies rikostyypissä, joka saattaa sitten liittyä maahanmuuttoon. Mm-hmm. Ja ihmiset on sitten näkevinään tämän ikään kuin salonkikelpoisen kielenkäytön lävitse, että joo, puhukaa vaan espoolaismiehistä, että kyllä me nyt arvataan, että mistä tässä oli kyse. Okei, mitäs Hollannissa, mitä kaikkea suomalaiset ovat tehneet hollantilaisten mukaan siellä? No ilmeisesti melkein kaikki rikokset, nimittäin hollantilaiset käyttävät suomalaisia samalla tavalla kuin Suomessa käytetään espoolaismiehiä, koska Hollannissa Espoota ei ole. Yleisradio kirjoittaa tästä, että Hollannin somessa käytetään sarkastisesti tällaisten rikosuutisointien yhteydessä kommenttia, että taas ne suomalaiset vauhdissa, taas ne rehelliset työtä pelkäämättömät suomalaiset aiheuttavat ongelmia. Kyllä. Ja siinä missä en finne jen on tuttulaisuus Ruotsista ja se oli totisinta totta joskus silloin, kun nämä sotalapset alkoivat kasvaa aikuisiksi tai muutoin suomalaista ja työmiestä niin, pyörisiä. Työmiehiä monet vasta 60-luvulla. Joo, totta kai. Mutta anyways. Ja sotalapsista varmaan suuri osa tuli kuitenkin back, mutta okei, tämä oli vähän kömpelö, mutta sanotaan sen verran, että tämä en finne jen Ruotsissa niin oli tokaisu sille, että toden totta, suomalaiset saattoivat aiheuttaa järjestyshäiriöitä. Mora heiluisi Lussenin suunnalla, kyllä, mutta tässä käytetään nyt nimenomaan ilmeisesti suomalaisia erittäin hyvämaineisina eurooppalaisina, että kun puhutaan maahanmuuttajista, niin sitten kaivetaan tämä suomalainen esiin, että tällainen sinisilmäinen, rehellinen suomalainen on kaiken paha alkuja juuri. Tämä onnistuu naurattaa mua aika paljon. Kyllä, tässä on ehkä vähän samanlainen kaiku, kun syytettäisiin esimerkiksi kauniaislaisia meillä olevista ongelmista. Mitäs siellä on muuta? Siellä on rähinöitykin. Täällä on tämmöinen kuvaesimerkki siitä, kun on ilmeisesti jonkinlainen selkkaus kadulla. En tiedä, liittyykö siihen turpaanveto, ryöstäminen vai pyörän pölliminen, mutta siellä on sitten heti ensimmäisenä kommentoitu, että die hard werken de finnen taas asialla. Ja suomalainen, kova työtä tekevä suomalainen on jälleen syyllinen. Ja tietenkin, koska kyseessä on Yleisradio, niin tämä kehystetään sitten tällaisen radikaalin laitaoikeiston jonkin sortin silmänvinkkaus vihapuheeksi. Joo. Tämähän on siis nyt hollantilaisten versio Let's Go Brandonille. Eli joku teistä ehkä muistaa, sen verran selitetään tässä, oliko NASCAR-kisat, missä Amerikan maalla haastateltiin jotain kuskia ja yleisö taustalta huusi fuck you Biden. Ja toimittaja käänsi sen siinä, että ei kun he huutavat let's go Brandon. Joo, let's go, sellainen kannustushuuto sille kilpakuskille. Niin. Tämä on vähän niin kuin sellainen let's go Brandon läppä tämä. Tässä on vähän sama. Kovaa työtä tekevä suomalainen. Tässä on vähän sama tunnama. Ja mä itse mietin, että varmasti laitaoikeisto, radikaalioikeisto vitsailee näillä asioilla ja käyttää tällaisia kiertoilmauksia. Mutta mä luulen, että tämä saattaa kyllä olla ihan yleisempikin kansahuvi, johon niin kuin monet ihan vaan oikeistolaiset osallistuu. Mm-hmm. Kaikki sellaiset ihmiset, joita ärsyttää se tapa, millä tiettyjä asioita ohikatsotaan ja niitä pyritään vähän vähättelemään tai lakasemaan maton alle sen takia, että ei vaan oltaisi jollain tavalla xenofobisia tai rasistisia tai jotain. Ja näille ilmaisuille on oma aikansa siinä mielessä, että jos muistat Tarun Hohtoisen Lomalla-elokuvan, niin siinähän Kari Hissu Hietalahti esittää tällaista matkaopasta, joka on pikku Twitterissa, ja sitten hän kertoo, että täällä on tällaisia vähän tummempia ihmisiä, joita kutsutaan yön timoiksi. Ei vaan kuulutta jossain. Joo, eikö se ole se Lomalla leffasta, niin tuli vaan mieleen, että sekin on tietyllä tavalla niin kuin johdannainen tälle, koska nyt kun jostain sanasta alkaa muodostua painolasti ja jostain sanasta saattaa esimerkiksi jäädä jälki sosiaalisen median big data -masinoille ja saatat joutua jollekin listalle tietämättäsi, jossa näkyvyyttäsi rajoitetaan tai muutoin, niin mä en usko, että tämä jää tähän, vaan me tarvitaan kokonainen uusi sanasto, kiertoilmaisu, ja jos joku haluaa puhua esimerkiksi nyt vaikka maahanmuuton ongelmista. Mikä on muuten hyvinkin tuttu ilmiö pikkasen tiukemmin valvotuissa yhteiskunnassa, kuten Kiinassa, missä on valtava määrä sanoja, jotka on kielletty, jotka ei päällisin puolin tunnu
laisinkaan loukkaavilta, niin kuin Nalle Puh on täysin kielletty. Sitä kuvaa ei saa esittää missään sosiaalisessa mediassa. Sitä sanaa ei pysty kirjoittamaan. Se sensuroidaan saman tien. Se on vähän niin kuin Donald Trumpin pienet kädet niin kuin aikanaan. Että... Mut Trumpilla ei valitettavasti ollut sellaista sensurikoneistoa, sortokoneistoa käytössään, kun Xi Jinpingillä Kiinassa on. Se on nimittäin totta. Sosiaalisessa mediassa Kiinassa yleistyi sellainen ajatus, että Xi Jinping on vähän Nalle Puhin näköinen. Ja sen jälkeen Nalle Puhista tuli koodisana Xi Jinpingille, eli saatettiin arvostella Nalle Puhia, taas se on hinajapurkilla. Niin. No sitten tietenkin kielletään Nalle Puh kaikkenensa. Millä purkilla? Hinaja. Hinajapurkilla, okei. Okay. Joo. Mutta koska Homo sapiens on kekseliäs otus, niin silloinhan ihmiset vaan liikkuu eteenpäin ja keksii seuraavan kiertoilmaisun, joka ajaa sitten saman asian. Joo. Tässä yleinen jutussa sanotaan, että maahanmuuttovastainen viesti normalisoituu tällaisilla kiertoilmauksilla. Ja tämä on mun mielestä nyt sitten se niin kuin mediakriittinen osuus tässä, että se on vähän ongelmallista esittää, että tässä nimenomaan normalisoidaan maahanmuuttovastaista viestiä. Tässä ehkä enemmänkin pitäisi kysyä, että millä tavalla pystyttäisiin keskustelemaan rikoksista, jotka on profiloituneita. Esimerkiksi jos maahanmuuttajat tekee enemmän rikoksia kuin kantaväestö, jos siellä on jotain selkeitä rikostyyppejä tai jotain sellaisia tilastollisia piikkejä, niin miten siitä sitten pitäisi keskustella? Niin, no siitä pitäisi tietysti keskustella niin, että ei ole olemassa mitään ongelmaa, eikä mitään ihmisryhmää, joka tekee, vaan on tässä kohtaa pelkästään yksilöitä. Joskin muuten tässä maailmankuvassa niin kaikki pyritään lokeroimaan aivan helvetin tiiviisti. Kyllä. Täällä on siis haastateltu apulaisprofessori Ofra Kleinia Rotterdamin Erasmus-yliopistosta tähän Ylen juttuun. Ja täällä hän toteaa, että hieman absurdi vitsi suomalaisista itse asiassa korostaa tekijän taustaa. Se voi vahvistaa käsitystä, että stereotyyppinen rikoksen tekijä ei ole valkoinen, blondi suomalainen, Klein sanoo. Tämä on hyvin ongelmallinen lausunto mielestäni, koska ensinnäkään kaikki suomalaiset ei ole blondeja. Tämähän stereotypisoi suomalaisuutta tässä tavalla, jota voisi tässä uudessa kieliopissa kutsua rasismiksi. No totta kai me kannattaa loukkaantua tästä. Joo. Ja ylipäätään tämä, että stereotypiaa saa käyttää tässä tämän kaltaisessa salonkikelpoisessa kulttuurissa joissain yhteyksissä. Eli ilmeisesti suomalaisista saa puhua stereotypioiden kautta. Mutta uhriutumiskeskustelussa ylöspäin pitää lyödä, ei pelkästään saa lyödä, vaan pitää lyödä. Ja nyt hollantilaisesta näkökulmasta niin nuo suomalaiset paskiaiset ovat niin jotenkin nyt vaan menestyjiä. No hei, me ollaan pohjoisessa, että jos katsoo karttaa, niin se on todellakin ylöspäin lyömistä. Mm-hmm. Mutta ehkä tämä voisi nähdä voittona, niin kuin kansallisena voittona, sikäli kun suomalaisista monet ovat kalpeaihoisia ja jotkut jopa blondeja. Nimittäin ilmeisesti maabrändi on niin vahva, että jos halutaan hakea absurdein yhtälö, niin se olisi tällainen katurikollisuus ja suomalaiset turistit tai maahanmuuttajat. Olemme siis kilanneet ohi Luxemburgin, Sveitsin ja Norjan muun muassa tässä huomioon. Tästä ilmeisesti tullut kovinkin kunnollinen kansa, jos meitä ei enää liitetä niihin rikoksiin, joista suomalaiset on ollut hyvinkin tunnettuja Ruotsin suunnalla. Kyllä. Ja kyllä se täytyy sanoa, että esimerkiksi etelän lomakohteessa, niin ehkä nykypäivänä suomalaiset on kuitenkin sitä rauhallisinta porukkaa. Sitten keihäsmatkojen meno on ollut... Sanotaan, että ruokajuomat koneessa on ollut pikkasen maltillisemmat. Joo, mä muistan vielä itsekin 90-luvulla jossain Kanarian saarten possujuhlissa, kun siellä oli täyskaato niin sanotusti. Siis mennään espanjalaisiin possujuhliin, niin eihän siellä nyt sitä viiniä lasketa, kun se on perunahintainen tuote. Niin muistan lämpimästi, kun suomalaiset Irmat ja mummelit vetivät sitten semmoiset... keittoöverit, että oksentelivat sitten puskiin ja siihen turistibussiin, jolla sitten ihmisiä kuljetettiin takaisin sinne kahden tähden hotelliin. Ruokahan on hyvää silloin, kun sitä on paljon ja viini vielä parempaa silloin, kun se on ilmasta. Näin se on. Se yksinkertaisesti vaan tuntuu edelleen joilla ihmisillä olevan, että jos menee ravintolaan syömään, niin se oli paska, jos annos oli liian pieni. Kyllä. Niin. Ja ilmainen keitto ei ehkä ihan samalla tavalla enää saa suomalaisia sekoamaan edes Ruotsin laivalla. Mä en tiedä, onko se vieläkin se hana käytössä, että joskus ainakin, oliko Viikkarilla, oli sellainen punaviini hana, mihin lasi laitettiin. Joo, ei todellakaan. Ja siis tästä on monta esimerkkiä, mutta yksi tällainen säälittävä juttu oli, kun eräs tuttu järjesti lanseeraustilaisuuden pienen firmansa kautta. Ja oliko kutsuvieraita noin niin kuin kymmenisen kunta suunnilleen, 10 ihmistä paikalla. Ja sitten avattiin yksi pullo champagnea.
vähän niin kuin tervetulias maljana, että nyt tervetuloa tänne lanseraustilaisuukseen ja tämä on nyt juhlan hetki, niin tämä 10 ihmisen porukka eivät saaneet yhtä champagnepulloa tyhjennettyä kollektiivisesti. No toi on kyllä jo. Niin tämä on mun mielestä jo sellainen häpeä. Mä oon suru. No niin, tuntuu, että tämä keiton väistely on mennyt sellaiseksi, että mietitään, että mullahan on spinning-tunti ensi viikolla. En voi ottaa mitään. Helsinkiläisissä tilaisuuksissa ei enää tarjota alkoholia, koska kukaan ei ota sitä. Kaikilla on niin terveelliset elämäntavat. Niin. Mutta se mikä on mielenkiintoista on se, että tämä on yllättävän pitkän aikaa takaa tämä suomalaisuusmyytin syntymä hollantilaisessa käyttöyhteydessä. Siis se menee aina tuonne vuoteen 2005 saakka, jolloin sitä on ensimmäisen kerran käytetty. Milloin siellä Hollanti oli suurvalta ympäri maailmaa? Joo, joo kyllä. Muistatko tuon populistijohtaja Geert Wildersin? Hän oli blondi. Niin todellakin suorastaan valkotukkainen. Kun 2010 tuomari on nostanut tämän meemin esille oikeudenkäynnissä, jossa Wildersia on syytelty kiihottamisesta kansanryhmää vastaan. Niin. En tiedä sitten, että onko Suomi ollut uhri tässä kansanryhmää vastaan kiihottamisessa vai joku muu ryhmä, mutta yllättävän pitkät juuret täällä. Joo. Okei. Jotenkin se Geert Wilders, niin hän on Rutger Hauerin näköinen hahmo. Että Blade Runner, jos tehdään vielä kolmas versio siitä, niin se saattaisi olla niin kuin hänen näköisensä. Nyt vaan sitten niin kuin ajatuksen kaltaisena, että mikäli tämmöisiä kiertoilmauksia täytyy käyttää, siis joudutaan tietyllä tavalla käyttämään, niin sekin voi nähdä oireena jostakin. Itse uskon, että rehellinen, suorakin puhe on sellainen, mikä pystyy puhdistamaan ilmaa ja mahdollistaa meille sen, että me päästään kiinni tosiasioihin. Mm-hmm. Ja se on ehkä tämän ajan oire, että pelätään, että totuus on niin vaarallinen, että se pitää naamioida. Että totuus johtaa heti ylilyönteihin, kansanmurhiin, siihen, että natsit marssii kadulla ja keskitysleirejä perustetaan. Ja mä haluaisin jäljittää sen hetken, jolloin niin kuin tällainen hyperboolinen harhakäsitys ihmisyyden luonteesta on syntynyt ja livahtanut yleiseen ajatteluun. Missä kohtaa luottamus kanssa ihmisiin on laskenut niin vähäiseksi, että pelätään, että totuus on niin vaarallinen, että se saa ihmiset sekoamaan. No heti sen jälkeen, kun internetissä ensimmäisen kerran kiusattiin jotain ihmistä, varmaan se on se jotenkin se H-hetki tälle kaikelle. Internetin syytähän tämä on kaikki. Mutta kyllä niin kuin, jos ajattelee vielä isommassa mittakaavassa tätä koko paskaa, niin on tämä puheen kontrolli, jotenkin pelko siitä, että jos kaikkien hullujenkin annetaan sanoa vapaasti mielipiteensä, niin se jollain tavalla nyt sitten se totuus ei kestä sitä, että se joku asia on totta, ja sitten tulee erinäköisiä kahjoja, jotka väittää, että ei kun maapallo on littana esimerkiksi nyt vaikka. Toi on hyvä pointti, niin, se totuus nähdään hyvin hauraana ja särkyvänä. Joo, ja veikkaanpa, että se juontaa juurensa ehkä tähän vallalla olevaan käsitykseen, että totuutta ei loppujen lopuksi ole, että on vain erinäköinen määrä subjektiivisia totuuksia, ja näin ollen sitä subjektiivista totuutta, mitä itse edustamme, tulee suojella kieltämällä muut subjektiiviset todellisuudet. Ja näin ympyrä on saavuttanut lähtöpisteensä, koska tässä puhutaan postmodernista tietoteoriasta. Mm-hmm. Jakson alkupuolella käsiteltiin vähän postmodernia taidetta. Mun mielestä se oli hyvää postmodernia käsitetaidetta. En nyt ymmärrä, että mikä siitäkin sitten ajattelee se porun. Ihan oikeasti, siis sanon vaan loppuun tähän näin, tämä Sanna Marinin kaveri sieltä Uudesta-Seelannista, se entinen pääministeri, joka erosi, niin kävi pitämässä joku julkisen puheenvuoron viime viikolla siitä, kuinka tätä vihapuhetta tulee nyt lailla säätää laittomaksi. Koska kuningas on kuollut, kauan eläköön kuningas. Riipisen kotimaiset liikelahjat. Riipisen.fi